Tervetuloa seuraamme tänne lepopaikkaan. Mukana on Moi. mitäs on koulu alkanut? Ihan hyvin nyt. Ainoastaan nuo kelit on vähän ollut huonot. Ei ollut mukava kävellä kouluun, mutta koulussa on ollut kiva. Okei. Millä tuut kouluun? Millä kulkuneuvolla? No mä tuun yleensä metrolla ensin ja sitten junalla sen jälkeen tuohon Leppävaaraan. Ja sitten kävelen siitä. No mitä on omasta mielestä sujunut metro? Yllättävän hyvin, ettei ne nyt ollut niin paljon myöhässä mitä luulisi. Ei ole joutunut oikeastaan yhtenäkään aamuna venaamaan oikeastaan ollenkaan. Se on ollut ihan kiva päässyt suoraan kouluun. Okei, toi on hieno kuulla. Ainakin mitä olen itse huomannut, niin ollut aika vaikeuksia tuolla VR:llä varsinkin. VR:n edustajana. Kyllä. No mites? Joo, toivottavasti pystyy jatkaa ja kevät tulee nopeasti, niin pääsee sitten kesän viettoon oikein lämpimään. Hoidetaan koulu ensi alta pois. Asiaa.